Terve kaikille ja tervetuloa live-lähetykseen tänne Allerille. Katellaan vähän ensiksi tuosta näitä meidän paikkoja ja sitten sen jälkeen päräytetään tuonne telemarkkinointiin, mihin me ollaan sitten hakemassa näitä huippuluokan tilausmyyjiä. Mutta lähdetään tuosta vähän liikenteeseen. Niin mä katson, että mä saan käännettyä tuon kameran sitten itseäni kohti tuosta, että näette minkä näköinen kaveri täällä teitä on siellä sitten vastassa. Sä tulit teleryhmään morjesta, eli mä oon Varjolan Jarmo, vastaan yhteystä telemarkkinoinnista ja tarviin muutaman hyvän myyjän sitten tuohon meidän Helsingin konttoriin ja myöskin sitten tuonne Rovaniemelle. Mutta hei, lähdetään katsomaan tosta, eli ensimmäisenä haluan näyttää teille tuolta meidän vähän kuntosalipuolta. Eli Allerihan pitää työntekijöistä äärettömän hyvää huolta kunnosta ja kaikista muistakin asioista. Täältä meillä löytyy sitten tämmönen, kun saadaan taas kameraa vähän käännettyä tästä näin, niin löytyy sitten tommonen kuntosali tuolta noin. Tuolta, katsokaapas. Täällä voi sitten käydä aamulla aikaisin pitämään itsestään huolta. Kattokaa, täältä Eirasta komiat näköalat on tonne meille myöskin tonne pihalle. Ja kun mennään vähän eteenpäin, niin täältä löytyy sitten nyrkkeilysäkkiä, penkkiä ja jos jotakin, niin täällä on loistavat tilaisuudet myöskin kuntosalilla. Eikä maksa mitään, että on koko henkilökunnan käytettävissä sieltä. Ja tosiaan niin lähdetään kävelemään tuosta vähän eteenpäin, mikä on se meidän ykköstarkoitus tuolla. Tän näköistä meillä täällä Allerilla on. Työpaikkana kerron tässä samalla kun kävelen, niin aivan loistava. Täällä on porukka on innovatiivista, on äärettömän mukavaa ja tehdään tosissaan kaikki duunia täällä näin. Ja mikä on hieno asia tässä on se, että yhden meidän myyjien kommentteja ja otetaan siitä sitten seuraavana. Katsotaan, tuolla on nyt Siralla on näköjään menossa puhelu on siellä ja niin, tuolla Salla taisi justi tehdä kaupan ja Salla voisikin laittaa siitä tauolle ja kerropas Salla se vähän itse, että kuinka pitkään olet Allerilla ollut ja minkälainen fiilis, minkälainen porukka meillä on täällä duunissa? 13 vuotta ollut täällä töissä, hyvä porukka, kiva työskennellä täällä. 13 vuotta olet ollut? No niin, ja olet viihtynyt hyvin vai erittäin hyvin? Erittäin hyvin. Okei, hyvä, kiitoksia sinulle, jatka vaan duunia sieltä ja katsotaan, tuolla meillä on Annika soittaa myöskin puhelimessa ja odotellaan tuolta Siraa vielä vähäsen, niin saadaan vähän vielä yhtä kommenttia sieltä. Ja tosiaan niin kuin huomasitte, niin pitkään on myyjät ollut, mitä tuossa muutaman kanssa juteltiin ja tietysti viihtyvyys on ollut äärettömän hyvä ja mikäpä siinä Allerilla on töissä olla innovatiivinen talo ja ihan loistavat tuotteet itsessään. No niin, nyt Sira sieltä saikin on mennyt. Morjesta Sira. Terve. Kerropa ihan omin sanoin, että mikä on fiilis olla meidän duunissa? Kerro ihan mitä itse haluat. Voi kuulla, täällä on ihan loistava, ihan mahtava työporukka, tsemppaava ja ihan tosi upea. Että on ihan paras mitä vaan voi olla. Itse on ollut täällä yli 4 vuotta, ettei mun hirveä kauan pitänyt olla, mutta tänne vaan jää. Tää on niin loistava paikka, ei täältä lähtisi. Tää on toinen koti niin sanotusti. Vautsi, mitäs duunikaverit on minkälaisia sun mielestä? Tosi tsemppaavia, että meillä on niin hyvä porukka, että ei varmaan mistään löydy kyllä parempaa. Hyvä, kiitos Sira, päästään jatkamaan tuossa ihan loistava asia sieltä. Ja tosiaan meillä on varmaan tuossa Rovaniemeltä löytyykin toi Matti sitten onlineina, niin Matti saa sitten vähän kerroskella sieltä, että miltä se Rovaniemen meno siellä sitten näyttää ja mitä sillä Matilla meille siellä on sanottavaa siitä, niin katsotaan, jos me saadaan tuosta toi Matti. No tuoltahan se Matti-kaveri löytyikin. Täällä ollaan Matti onlineissa, morjesta. Kerrotko vähän Rovaniemen kuulumisia ja mitä asiaa itselläsi on sieltä? No, Rovaniemellähän tuossa seurasin äskeistä sun lähetystä, niin tuli kiteytettyä paljon. Meillä on täysin samat ehdot Rovaniemellä ja meillä ei olla oltu ihan 15 vuotta, joten niin pitkään työskennelleitä ei löydy, mutta semmoisia on talossa, jotka 10 vuotta saa ensi syksynä täyteen. Ja meidän tilat on Rovaniemen keskustassa. Jos mä siirrän tätä meidän kameraa, niin nähdään pieni hetki. No niin, Matti kompastui jalkoissa siellä. Tässä on näkymää ikkunasta. Näkyykö se sinne? Näkyy hienosti. Siinä on Rovaniemen keskustasta. Kuvaa Rovakadun ja Pekakadun risteyksessä. Ollaan siis Sampo-keskuksessa. Meillä on täällä vähän 300 neliöä. Tuolla näkyy vähän toimistoa. Mun huoneen ikkunasta on nyt ovi kiinni, että en häiritse tällä huutamisella tuolla liikaa myyjiä niin kuin meidän Jarmo ruukaa tehdä. Näin se vähän menee. Joo, mutta tänne saa tulla ehdottomasti
ehdottomasti kans hakemuksia. Ne, ketkä nyt sattuu seuraamaan täältä päin, niin me otetaan niitä vastaan. Ja meillä on huippuporukka kanssa täällä. Meillä on uusia, mutta sitten meillä on aika paljon. Ja suuri osa porukasta on täällä ollut jo useita vuosia töissä. Vautsi, kuulostaa hyvälle ja sulla on kanssa vähän kaiken ikäistä siellä, eikö totta? On. Kyllä on. Ei nyt ihan vauvasta vaariin, mutta kaikkia siltä väliltä löytyy. Kyllä. Loisto homma. Hei, kiitos Matti. Jatkaa Rovaniemellä kaupan tekemistä ja palataan asialle jälleen. Palataan, moi. Hyvä, morjens. Joo, siinä kuultiin vähän Rovaniemen kuulumisia ja sitten ajattelin vähän noita meidän tuotteita myöskin näyttää teille, eli mitä meillä myydään. Siellä meidän tietysti yksi tuote, mikä on äärettömän tunnettu ja toki äärettömän suosittu, myöskin on meidän 7 päivää lehti. Sitä myydään ja myydään tosi paljon täällä. Sitten meillä on tietysti tää Katso, ihan loistava TV-lehti sieltä. Me laitetaan myöskin myyntiä kovasti tälle tuotteelle menemään. Sitten meiltä löytyy Oma Aika. Oma Aikahan on 3 vuotta vanha lehti ollut markkinoilla ja aivan sanotaan niin kuin tosi suositustuloomassa kohderyhmässään, eli siellä naisille ja miehille plus 50-sille ja siellä on paljon asiapitoista tekstiä, eli siinä on ollut meillä tosi mielekäs tehtävä ollut kasvattaa tuon lehden lukijoita ja hienosti ollaan siinä onnistuttu. Sitten meillä on tietysti Elle, muotia, todella laadukas lehti. Koti ja keittiö, kodin sisustamiseen, ruoanlaittoon, kodin trendeihin ja tämän tyyppisiin, paljon kotimaisia tämmöisiä keittiöitä ja tämän tyyppisiä asioita löytyy sieltä. Aivan todella hieno tuote. Ja sitten on tietysti Fitti vielä löytyy siitä. Ja voi sanoa, että tuolla tuoterepertuaalilla on ihan mielettömän makeaa ja mahtavaa niin, tehdä sitä kauppaa tuossa meidän myyjien. Ja se mikä siellä on kivampaa, me yritän että näkisitte Jarmo, no tuoltahan tuo löytyikin ja laitoin itse asiassa rusetinkin tänään kaulaan ihan teitä varten, kun olette mua tullut katsomaan. Ja tosiaan sillä viisiin, että meillä kaikki myyjät myy kaikkia lehtiä täällä, eli kampanja luonteisesti myydään niitä. Ja sen kautta sitten tietysti kaikilla on samat mahdollisuudet ansaita mahdollisimman hyvin niitä tuotteita tai niitä palkkaa sieltä niin. Ja nyt on ollut tosiaan meillä tämmöinen tilanne, että meillä on hyvä pysyvä myyjäkaarti ja nyt on päätetty, että vielä otettaisiin sinne Rovaniemelle sekä Helsinkiin, niin ei kovinkaan monta, mutta joitakin kappaleita vielä tänne meillä tekemään. Tuo kauppa näyttää käyvän hyvin siinä. Ja sitten itse asiassa näytän vielä tuommoisen työpisteen, niin melkein voisin sanoa, että sinä ketä katsot tätä, niin tuntuisiko siltä, että tämä voisi olla sinun työpisteesi? Niitä on hyvin vähän meillä täällä vapaana, mutta jos olet ihan loistava, hyvä tyyppi, myyntihenkinen ja todella haluat kauppaa tehdä ihan Suomen parhailla aikakauslehdillä, niin nyt hyvin harvoin ihmisiä tänne ja nyt meillä olisi sellainen tarve siinä, että me tarvitsemme hyviä ihmisiä, persoonallisia ihmisiä, ketkä laittaa kaikkensa peliin sieltä ja sen kautta sitten pystyy myöskin lähteä sitä hyvää palkkaa sieltä tekemään. Ihan mielettömän makeet saadaan uusia ihmisiä tänne ja todella äkkiä laitat hakemusta tulemaan meillä esimiehet Lemisen Miia ja Palovaaran Matti sitten Rovaniemeltä. Miia on meillä Helsingissä täällä, niin ottaa tietysti äkkiä sitten yhteyttä sinuun päin ja pyytää haastatteluun tänne ja sen kautta sitten saadaan tietysti ne työt mahdollisimman äkkiä siellä alkamaan. Se, että onko sinulla kokemusta vai ei puhelinmyynnistä ei ole se tärkein tekijä, vaan se tahtotila ja halu ja se fiilis tehdä sitä kauppaa, niin me kyllä autetaan sen myynnin koulutuksessa, että se kauppa lähtee tulemaan ja annetaan kaikki mahdollinen tuki myöskin siihen, että mahdollisimman äkkiä pääsee hyvään vauhtiin siinä. Tekniikka on tukena, loistavat esimiehet ja mikä meillä on parasta, niin aivan loistavat myyjät täällä. Meillä on todella hyvä fiilis tehdä täällä kauppaa ja ollaan käytännössä ihan yhtä perhettä täällä ja sen kautta just tulostakin tulee siellä. Meihin on helppo tänne tulla sisään, koska myyjät tosi mielellään sitten ottaa uusia kavereita tänne ja päästään sitten sitä duunia tekemään. Mulla oli itse asiassa tämmöisiä ajatuksia tuossa. Kerroin vähän teille, että minkälainen palkkaus meillä on, tosiaan TESin mukainen minimipalkka, mutta sitten provisioilla pystyy paljon enemmän sieltä tekemään ja sitä todella pystyy tekemään siellä. Työaika meillä oli tosiaan niin paljon, että oli kello 9 aamulla, kello 16.30. Ja sitten Allerillahan toki on ihan loistavat työsuhde-edut. Ja niin kuin tuossa näytin, on noita meidän aikauslehtiä.
laadukkaita, niin ne tietysti meillä kuuluu myöskin henkilökuntaetuihin. Sen lisäksi me katsottiin vähän tuolla, niin vilkastiin meidän kuntosalia. Meillä on tietysti työterveyshuoltoa löytyy myöskin sitten urheilurahaa. Paljon erinäköisiä hienoja juttuja, mutta ehkä se tärkein on, että meillä löytyy nyt muutama aivan todella hyvä paikka haettavaksi ja hyvää myyntityötä, jos haluat tehdä. Hyvää sisätyötä voisi sanoa vielä, eli että on siellä ulkona räntää tai on siellä mitä hyvänsä, niin sisällä on mukava töitä tehdä. Ja niin kuin kuuluu taustametelistä, niin kauppa käy ja asiakkaat kovasti meiltä noita tuotteita sieltä ostaa. Tämän tyyppisellä skriptillä tässä mennään ja nyt olisi kiva, jos sieltä saataisiin vähän kysymyksiä. Eli kysykää multa ihmeessä mitä haluatte. Jos kysytte ikää, niin ihan reilusti sano, että suhtkot vanha kaveri on 54-vuotias, mutta vielä on terää kuule paljon jäljellä ja elämäni on ollut puhelinmyynnin kanssa tekemisissä. Arvostan tätä porukkaa aivan mielettömästi ja ihan sydämelläni on mukana. Itse myöskin tykkään myydä sieltä, mutta nyt istun tuohon omalle paikalle ja laittakaa kysymyksiä, niin mielelläni vastaan kaikkeen mahdolliseen, mitä sieltä vaan tulee. Nyt en näe vielä kysymystä täältä näin, että katsotaanpas. Siellä kuulemma kysymyksiä on tulossa sieltä, mutta katsotaan, pitääkö se laittaa niin, että se löytyisi jostakin sieltä. Eiköhän me kohta saada jotakin kysymyksiä sieltä. Meillä Herttoniemessä ei ole tosiaan omaa paikkaa eikä myöskään Allerin lehtiä. Meillä jos puhutaan puhelinmyynnistä, niin myydään muuta kuin näissä meidän omissa yksiköissä Helsingissä ja Rovaniemellä. Ja tosiaan Punavuoressa on tämä meidän Helsingin paikka, että ihan Helsingin ihan parhailla seudulla ja mahtavalla merinäköalalla on tämä meidän puhelinmyyntiyksikkö tässä näin. Ja mikä siinä on hienointa, niin meillä on myöskin koko Allerin toimitukset, muu henkilökunta ollaan täällä samoissa tiloissa Helsingissä, että Rovaniemellä on sitten se oma puhelinmyyntiyksikkö, mikä yhtä lailla kuuluu meidän Allerin kokonaisuuteen. Palkkaus meillä tosiaan on niin, että meillä on TESin mukainen takuupalkka, eli 1560,43 muistaakseni, että kun se on pikkusen vajaa päivän työaika, eli 9-16.30. Ja sen lisäksi niin provisiolla pystyy sitten tienaamaan huomattavasti enemmän, eli ei tarvitse takuupalkalla olla, jos tosiaan niin myyntiä on. Saunaa lämmitetään aina aika-ajoittain, ja on meillä myöskin niitä mukavia juhlia täällä näin, että toki senkin saadaan aina lämpimäksi laitettua. Tämän tyyppinen juttu, että opiskelijat on sinänsä, että meillä on sitten niin, että kun meillä on näitä vakituisia työsuhteita kaikki on täällä, että meillä on päivätyö, että meillä ei sitä iltatyötä varsinaisesti tuossa ole, mutta niistä voidaan aina neuvotella ja katsoa, että me löydetään riittävästi tuntimääriä, niin ei sekään poissuljettua mitenkään ole, että myöskin voitaisiin sen tyyppistä ratkaisua tehdä, että olemme kaikille ajatuksille avoimia siltä osin, että jos hyvä tyyppi on, niin eikö ne ratkaisut löydetä. Nyt jos vähän avaat tuota kysymystä, niin en ihan saanut kiinni tuosta, mitä tarkoitit. No niin, postatkaa lisää vähän. Se nyt on hyvä paikka lähteä kysymään Jarmolta, että mitä meillä täällä on. Ja joo, kyllä, totta kai. Ehdottomasti pystyy laittamaan myöskin tulemaan kirjekuorella, kyllä. Se on katsottu ihan näin vanhemmasti, ihan kaikkea ymmärrä, mutta yrittää aina ja oppii kovasti aina asioita tuolta noin. Mitäs muuta sieltä tulisi ajatuksia ottaa noin siihen? Ai palkka, juu. Ei kirjekuorella ei palkkaa. Mä ajattelin, kun hakemuksen laittaa, että on kirjekuoressa, niin saa laittaa, mutta palkka maksetaan ihan kuule nätisti sinne tilille ja sieltä sitä pääsee tuhlaamaan, kun tekee oikein hyvän myyntikuukauden. En tiedä, ehtikö ihan kaikkia edes tuhlaamaan siinä kuukauden aikana. No niin, vieläkö löytyisi jotakin kysymyksiä Jarmulle sieltä, niin nyt niin mielikseni tässä vastaisi, kun on päässyt onlineen teidän kanssa, niin saa sen pohjan ennen kuin laitat hakemusta, niin on sitä aina mukava laittaa, kun tietää vähän, että mitä kaikkea täällä. Joo, se on varmaan, että se ei nyt onnistu mitenkään, että siihen ei ihan taivuta, mutta pankkitilin kun avaat ja tuut meille myyjäksi, jos valitaan, niin sieltä on. Näytä maisemia. Mennään katsomaan maisemia välillä, niin me
Otetaan tuosta noin ja mennään tonne ja katsellaan vähän, että miltä noin meidän maisemat sieltä näyttää. Toki ihan ymmärrän sen, että on välillä katsoa jotakin muutakin kuin pelkästään sitä Varjalan naamaa sieltä niin noin tonlaista. Ja vähän on himmeitä nyt tällä hetkellä, mutta mukavasti tuo meri tuossa näkyy ja katsotaan pikkusen vähän maisemaa tuolta konttoristakin vielä uudestaan. Mennään takaspäin tohon noin, niin tuolta löytyy meiltä meidän yksiköstä on tuolla sitten myyjät työskentelee, aika kivan näköiset tilat meillä siellä on. Mitään, että jos haluaa tehdä sitten vähän normaalin työajan, niin toki meillä saa sitä myöskin tehdä sitten, jos haluaa tehdä niin sanotusti vähän pidempänä sen, että se on normaali työaika, meillä on se 9-16-30, mutta jos kauppa haluaa olla päivästä kello 15, niin kyllähän meillä täällä mylly pyörii, jos kauppa käy ja esimiehet on paikalla, että aina voidaan katsoa. Mitä tarkoittaa? Et kertoo omasta työstään. Niin kerropas pikkusen vielä enemmän, että pitäisikö mistä kertoa sulle? Joo. Haastattelussa että joku pitää kertoa sitä, että mitä on tehnyt aikaisemmin duuniksi ja laittaa tietysti ihan mielellään juttua myöskin siihen hakemukseen. Joo, mä voin hakea jonkun myyjän tuosta vielä ja vähän haastatella, että minkälaista meillä on tuossa. Että käydään vielä siellä puolella siitä. Ja tosiaan, niin kuin osa-aikaisesti sanoin, niin ne kannattaa hakemuksia laittaa ja me katsotaan, että mitä me voitaisiin tehdä ja pyydetään haastatteluun. Niin sen kautta päästään sitten mahdollisesti asiassa eteenpäin. Mutta otetaan tuolta oman naamani pois tosta, niin otetaan tuolta sitten vaikka vielä otetaan myyjä täältä. Ja mun mielestä Annika taitaa olla tuolla nyt vapaana, jos Annika laittaa. Ja täältä tuli toivomus, että haastattele vähän myyjä, mutta mä ajattelin, että mä annan sulle ihan vapaan puheenvuoron sieltä, että kerro vähän, että ehkä varmasti, että kuinka kauan se aina kiinnostaa ihmisiä viihtyvyydestä, miten tiedätkö sun mielestä täällä duunikaverista, ihan mitä itse haluat, anna mennä vaan. No hei, mä oon Annika ja mä oon ollut 13 vuotta talossa ja lähdin ihan kokeilemaan ja tälle tielle jäänyt, eli viihdyn, työkaverit on parhaimpia, luotettava, ihana työnantaja. Täällä on vaan kiva olla, tänne on kiva joka päivä tulla. Aivan loistavaa, kyllä. Ja miten se tienestipuoli, niin? No, kyllä tienaa. Kyllä tienaa. Kyllä tää palkitsee, kyllä, joo. Palkkapäivänä. Kyllä. No miten sitten asiakkaiden kanssa kysytään vielä sen verran, että minkälaisia asiakkaita meillä siellä on? No se on välillä aina haastava puoli, mutta haastetahan tämä elämä muutenkin on täynnä, että kyllä näiden kanssa pärjää. Ihan mukavia asiakkaita meillä on, ettei niistä mitään sillain niin kuin, että ihan ok, kyllä pärjää hienosti. Hieno homma. Kiitos Annika, kiitos. Niin me jatketaan tuosta ja päästään sut jatkamaan. Kuulu sieltä, niin katos, minä niksautin tuohon toisen kerran, niin vielä kertaalleen, niin tosiaan noista asiakkaista vielä sen verran kerron, että meillähän on tosiaan niin hyvin paljon panostettu tuonne sitten analytiikkaan, eli meillä on tuolla erillinen osasto, mikä tietysti kaikille kanaville, mutta myöskin tuolle telemarkkinoinnille, niin tuottaa sitten meillä mahdollisimman kohdennettuja osoitteista. Aika pitkälle siellä on asiakkailla aina taustoja löytyy, eli on ollut lehden tilaajana aikaisemmin tai joidenkin lehtien, tai ainakin niin, että haetaan, että se on tietyllä tapaa juuri kohderyhmään sopiva. Ja se on oikeastaan se meidän hyvä vahvuus siinä, että me soitetaan asiakkaille, mitkä on juuri kohderyhmään kuuluvia. Ja se, että kun me soitetaan omista yksiköistä, niin meillä myöskin riittää sitä mukavaa ja hyvää materiaalia siellä soitettavaksi. Ja sen kautta tietysti niitä ansioitakin on mahdollista siellä tehdä. Ja vieläkö jollakin tulisi kysyttävää sieltä niin, että vielä vastaisin siihen ja sain tuossa vielä yhden myyjän haastattelunkin, niin vähän näkee, että mitä ne myyjät on mieltä, koska sehän on se tärkein asia, kun lähtee tulemaan ryhmään, niin Jarmohan voi puhua paljon asioita, mutta kyllä se myyjän suusta se totuus tulee, niin kuin itse asiassa tuli Jarmonkin suusta, että kaikki mitä on puhuttu, niin on ihan mahtavaa ja totta. Vieläkö löytyisi kysymyksiä? Mutta tuossa on tullut kuitenkin aika paljon asiaa ja näkemyksiä, että millä tapaa meillä täällä Allerilla tehdään töitä. Ja tosiaan niin laittakaa ihmeessä hakemuksia tulemaan, perustelkaa vähän siihen hakemukseen, että miksi juuri teidät. Meillä tosiaan Lemisen Miia sitten Helsingistä on yhteydessä, pyytää haastatteluun, Palovaaran Matti tuolta Rovaniemeltä. Ja tosiaan niin molempiin yksiköihin haetaan joitakin kappaleita myyjiä. Ja nyt kannattaa ehdottomasti hakea Allerille. Loistavaa myyntitiimiin, loistavat tuotteet, hyvät kohderyhmät, mahdollisuus tienata. Ei muuta kuin hakemusta tulemaan. Hei, 1000 kiitokset kaikille, kun olitte katsomassa, kuuntelemassa Jarmoa ja meidän myyjiä täällä näin.
Tsemppiä tähän päivään ja tavataan haastattelussa. Se on morjens!